No niin. Joo. Tästä se lähtee. Sittenkö avataan boksi? Sitten avataan boksi. Ai se on avattu. Hyvä. Tuossa on toi. Kruunu. Tällä varmaan. Sitten siinä on se. Tuossa on toi. Tuunausohjeet päällä. Toi on toi. Ilmeisesti niitä. Joo, no niitä ilmajyskiä. Se mikä on vähän mysteeri on tämä. Joo. Se täytyy sovittaa tuon akselin. Siitä kun otetaan toi irti. Ja... Se auki ja sitten sitä jotenkin ohjeet. Sen paikallinen saanti. Joo, no tää saadaan kyllä paikoilleen. Mä haluaisin tarkistaa, että meneehän se niin kuin näin. No, otetaan sitten toi vanha veke ensiksi. Vähän toi painava rontti on verrattuna tähän. Onko se painava? On se. Näitä löysätty jopa. Tässä se. Siinä tuli laakea. Ja sulla on tommonen hieno systeemi. Wow, se pysyy siinä. Mm-hmm. 1818. Sen verran se luvattiin. Tässä nyt ei oo katkaistu vielä, mutta sitten nyt lähtee jotenkin. Meinaatko, että sen punnituksesta tulee niinku hirveästi painoeroa nyt? On vieläkin katkera, kun aikoinaan kehut, kuinka se sun plurri oli köykäinen ja sun kommenkaali oli painava. Niin. Se sun plurri punnittiin ennen Hämeenkyrön keikkaa ja kommenkaalin jälkeen. Revelation 1814 grammaa Pätkästi. leikatulla kaulaputkella ja Crown Racella. Niin. Ei siinä iso ero, 4-5 grammaa tulee lisää. Paitsi kun me leikataan tosta. Siinä tulee kevyempi. Joo, nyt on niin selvästi parempi. Eikö se ole helppoa? Lykätään vaan tosta tonne noin ja piirretään tonne yläreunaan ja siitä 5 milliä alas. Sillä toki voidaan tehdä. Tietysti se voisi niinku ihan mittanauhalla tehdä. Niin. Näin. 18. On tässä lekru sitten 18. Tuosta se suurin piirtein menisi. Jos sä haluat varmuutta. Tässä ei tää on varmaan joku standardi tämä pätkä tässä. Se on standardi. Joo. Haluatko sä sahata sen vai haluatko sä vetää sen putkileikkurilla? Kummalla tulee siistinti jälkeen on tietysti kyse. Mun putkileikkurilla tulee semmonen spiraali. Kyllä se menee putkileikkurillakin, mutta se putkileikkuri tekee helposti siitä... Se Tällaisen. Kun se puristaa sen, niin se vähän niinku... Siihen tulee semmonen kaulus, jota pitää sitten viilata. Joo. Ja sitten taas sahalla, vaikka käytetään tätä ohjainta, niin se Tulee helposti. se suoruus ei ole kuitenkaan ihan... Niin, että sitä joutuu viilaamaan. Niin. Millainen se sun ohjuri on? Se ohjuri on tämmönen. Niin kun toi rako ei ole äärimmäisen ohkainen, Ei niin on siinä aina riskinsä. oo. Rautasaha on ihan tavallinen rauta. Mun putkileikkuri on ihan oikeesti semmonen, että se rupee tiedäkö pyörittää sellaista spiraalia. Kai sun Labran vakuutus kattaa kaikki tämmöset Ohomeni vituriksi. Täyteen laskutussummaa asti.
Käsityksen mukaan tää toimii sillä, että tää luvataan tuohon noin. Silloin se menee näin syvälle. Sitten se pistetään tuohon. Tää laitetaan tähän päälle näin, että se tulisi toivottavasti suoraan. Joo. Sitten vaan pään. Niin. Kumivasaralla vai oikealla vasaralla? Sä oot vissiin kumivasaralla tätä paukuta. Emme oo paukutellut. Onks tää niinku neitsyt? Joo. Mä ajattelin, että kokeillaan ensin sun keulalla ja sitten jos se toimii, niin voidaan kokeilla. Eikö se ole? Reilu peli. Niin. Nyt kuulostaa siltä niin kuin olisi pohjassa. Aha. Impressive. Tää on rasvattu. Vois kuvitella, että täällä olisi enemmän lukitetta. Ankerivaseliinia. Laittaisin ensin tohon alle sitä. Pyörätä loput sormille. Nappa. Tuo. Nyt se on takaisin nelosessa. Sitten jää jälki. Joo. Ja varmistinkin sen tänne. Tämäkin oli ilmeisesti niinku ihan kireellä. Juu. Tai siis ei se sillä työkalulla ollut, mutta sillä kynälissä on kirja. Ei siinä muuta. Tää ei ainakaan laaha. Ei ei. Mites nää säädöt? Täällä on joku nuppi. Tää tuntuu tosi löysältä. Se onkin joo. Ylhäällä on niinku... Niin eli tästä säädetään se semmonen 3 position open ajo. Ja tosta sitten se, että kuinka silloin, kun open mode. Silloin kun se on auki, niin kuinka tahmainen se vapaa. Täällä kyllä sanotaan, että rebound adjust on täällä alhaalla, eli se on se ylösnousemus. Joo. Se auttaa niinku Eli se on hitaan vaimennuksen säätö. Open asennus.